Näyttää reenipäivän aamiainen. Kananmunia ja kanttarelle ja riisimuroja ja heraa ja kahvi. Ja mikäänhän ei mukaanpaa tietenkin kohottaa aamu sillä, että maitopurkki on levinnyt tonne jääkaappiin. Olisiko nyt sitten siihen aamupurkkiin? No niin, kuten huomaatte, niin kamera on saatu takaisin. Onneksi ei mennyt kuin tuo objektiivi, minkä nyt sitten samalla vaihdoin. Ja katsotaan, osaanko mä tätä käyttää. Tää on hieman erilainen kuin se aiempi. Täällä on jotenkin super kaukana tässä. Se voi hetki mennä, mutta koittakaa kestää. Viimeksi uhkailin, että nyt mennään ruokapuolelle ja niinhän me nyt tehdäänkin. Tänään on siis ruokapainotteinen video. Reenipäivä. Syvään. Tai syvään. Minä syön. Hyvinkin reilusti. Toistaiseksi ei ole vielä ongelma, koska nyt on ollut niin paljon noita matalia päiviä. Mutta niin tässä se pikkuhiljaa lisääntyy sitten varmaan se, tai kumuloituu se ruoan määrä ja sitä kautta se syöminen tulee vähän vaikeammaksi. Mutta toistaiseksi ei mitään ongelmia, vaikka määrä on suhteellisen iso. Aamupala on syöty, reelsit on katsottu, siinä menee äkkiä tunnin verran, kun rupeaa tätä kännykkää selailemaan. Ja nyt on sitten aika lähteä jumpalla. Reeni juomat tosta kyytiin ja kohti salia. Reenin aikana hiilari on tosi iso tekijä nyt, varsinkin näissä reeneissä, koska tehdään tommoista giant-tyyppistä reeniä, niin sitä hiilaria saa äkkiä kulumaan jopa sen parisataa grammaakin. Toistaiseksi se on 150 vielä. Se riittää, mutta ensi viikolla voi olla, että joutuu jo vähän lisäämään. Tulee volyymia lisää, mutta nyt 150 grammaa riittää tähän. Muut höysteet siihen on sitten EA:ta, glutamiinia, kreatiinia, MCT:tä antaa vähän aivoillekin energiaa. Sitten laturiksi uusi inseeni, Limecola. Kannattaa testata, aivan sairaan hyvän makuinen. Nyt tulee sekaan sitrupureja ja beta-alaniinia. Ja mä laitan näitä nyt vähän myös tänne intrajuomaan sen takia, että niitäkin on nyt hyvä tuossa ottaa. Se puskuroi pikkusen sitä happoa, saahan vietyä vielä pikkusen pitemmälle tuota jumppaa sitten tossa. Eli näitä nyt ennen ja jälkeen. Nominoitu mä tosiaan tuohon laturiin laitan nyt, koska siellä on tuolla reeni juomassa ne aminot ja mä oon just syönyt, niin sille ei ole tarvetta. Eli tää menee ihan vaan näin. Tässä on 8 grammaa annossa, mutta tämmönen 6 grammaa riittää meikälle aika hyvin. Sitten jos on tosi piipussa, niin sitten laittaa sen 8. Sitrupuree 4 grammaa ja beta-alaniinia vielä 3 grammaa. Noin. Niin joo, MCT:hän mulla jää kokonaan. No. Siinä on reenijuomat nyt sitten tälle päivälle. Tuntuu, että meni se kesä niin tosi äkkiä ohi. Täällä on ihan syksy meininki jo. Mä otin pelkän tanktopin mukaan. En tiedä, pystyykö reenaamaan pelkällä sillä, mutta jos tulee kylmä, niin pitää koittaa tehdä sitten varmaan vähän lujemmin. Voi voi. No, se hyvä puoli tässä on, että tosiaan voi tulla sienimettä se käy. Saa vähän niitä sieniä poimittua. Jos ei olisi niitä hirviökärpäsiä, niin perkeleesti. Nämä on semmoisia asioita, mitä ei niin tuolla pohjoisessa joudu ollenkaan ajattelemaan. Siellä on mäkäräisiä ja sääskiä, mutta ei ne ole niin ärsyttäviä kuin tuommoiset hirvikärpäset tai joku, mitkä hyökkää tuonne päälle. Saatikka punkit. On siinä pohjoisessa ne omat puolensa.
Hyvin riitti tanktoppi siellä, tuli sopivan lämmin. Niin suomaksi tarkoittaa litimärkä olo. Mä lähden parturoimaan itteni, jos mulla riittää virta. Toisessa ainakin on toinen, voi olla vähän siinä tässä. Ja sen jälkeen palari. Sitten palari tosiaan. Tässä on se erotus Renioman esimerkiksi, kun mä käytän Osmopurea kustannussyistä. Aika paljon edukkaampaa ja taas tässä vaiheessa niin imeytyvyysnopeus on ihan riittävä siihen, mitä mä nyt tässä tarvitsen. Sitten sen lisäksi ne perus muut vehkeet, kreatiini tietenkin tähänkin ja glutamiini. Ja se minkä takia tää palari nyt tosiaan täällä kotona vasta, niin mä tykkään, että se kroppa saa oikeesti vähän rauhoittua sitä reenistä. Mä oon käynyt suihkussa ollut vähän aikaa tässä ja sit mä rupeen miksailemaan näitä. Sitä ei niinku turhan kovaa kannata kiirehtiä sinne, varsinkin jos sillä reeni aikana juo niitä hiilareita samalla. Nyt tän vuoro ja sitten pikku lepo. Ihan kohtuullisesti mulla tulee kaloreita, jos näistä reeni juomista tälle päivälle. Et näissä on nyt se 300 pelkkinä jauheina tuota hiilaria ja sitten vielä Banskusta tuli se 50 grammaa, eli 350 grammaa hiilaria pelkästään näissä reeni jutskissa nyt on. Mutta jää sitä silti vielä vähän syötäväksi. Hei! Anteeksi, missä mä olen? Sä oot nyt kuninkaitten mailla. Onko sulla uusi linssi? Oh, mä en saa kättä. Tomi selvittää, että miten saadaan kamerasta vähän parempi ja mä rupean sillä aikaa nauttimaan eväitäni. Se on Sony, niin siitä ei saa kovin hyvää, mutta koetaan saada kohtaan. Niin. Hyvä se on, mutta ei osata käyttää. Se on se ongelma. Tämmönen gourmet-ateria, missä on riisiä, kannaa, buffalo-kastiketta ja yksi kananmuna. Ja lisähiilarina omenoa ja mikäs toinen? Appelsiini. Ja nyt kun reeni on reenattunut, nyt voi noita antioksidantteja taas vettää kourakaupalla. Eli loppuilta mennään sitten nappienkin parissa.
pieni hetki työntekoa ja pitempi hetki kahvittelua tuon rehellin Tompan kanssa. Tomi kävi ihan vaan kahvilla. Varmaan 2,5 tuntia siinä istuttiin. Oli kyllä tosi mukava tuommoinen. Ei mitään työhommia, ei mitään. Ihan vaan kuulumisia ja päivittelyä maailman menosta. Tekee hyvää. Nyt pitäisi syödä taas. En tiedä vielä mitä syön, mutta menen tuonne keittiöön, katselen vähän kaappeihin ja siitä se sitten lähtee. Jotakin on syötä. Voin myös ratkaista, että on linssiongelmani tässä. Vika ei olekaan minussa, vaan linssissä. Pitää vaihtaa linssiä. Siinä, että sä pyysit vääränlaisen. No niin, niin. En tiennyt. Niin. Mutta tilanne ratkaistaan näin, että se kamera on aina siellä jossakin 2 metrin päässä ja mä puhun täältä, niin sitten minä mahduin sinne kuvaan. Tosin ette saa minusta kuin tämän kokoisen pätkän, mutta ei se haittaa. Parhaat puolet. Vakavan harkinnan jälkeen päädyin tällaiseen vaihtoehtoon. Makaronia, jauhelihaa ja tämä on nyt tällä kertaa ihan tämmöistä kauppaversiota, kun en ole saanut käytyä Wigrenillä hakkeen heppaa. Ja eilisiä sieniä. Noita kun vaan jaksaisi tuolta käydä hakemassa, niin nuo on, kuulkaa ihmiset, nuo on sitä hyvää ruokaa. Mutta noista mä nyt tullaan väsäilemään. Kattokaa nyt, mitä mä oikein niin teitä varten tuohon tein. Siinä on nyt tommonen mahtava jauheliha, makaroni, sieni, mössö. Siinä on höysteenä tomaattia ja kierrekurkkuja. Ai että. Sitten kun huomasin, että ei sen tule ihan riitäkään, niin menin sitten tuonne lautaselle sen noita riisikakkuja tai maissikakkuja. Ja niihin päälle tietenkin, niin kuin tiedätte, kurkkua ja herpamaareja. Siinä on nyt seuraava evästys. Tämä on vastaukseni storia. Seuraavaksi MasterChef Australiassa. Vesimeloni ja tuommoinen 0,5 kiloa ja 0,5 litraa tuoreen mehua. Tää on nyt tämmönen välipalava tässä. Ja vaikka niin me ymmärsin tai tarvinnin tietysti ymmärrän. Olen aika varma siitä, että tää on Mika vuosi tuolla Arnoldissakin. Se on kehittynyt niin hyvin taas, että mä en usko, että sillä Grisanikilla on enää mahkoja. Voidaan laittaa tästä vaikka joku pedonlyönti sinne pystyyn, jos haluatte. Toki se on laitonta, eli keksitään sille joku muu termi. Mutta jos joku haluaa lähteä veikkailemaan mukaan, että kumpika se vie, niin olen valmis. Mä veikkaan siis Mikaa. Silloin nyt tästä, olisiko vähän reilu 2 viikkoa sitten kilpailuihin. Se on hieno seurata, että kun toinen menee vaan eteen, ei sitä pääse mihinkään. On se hienon näköistä. Mulla on iltalenkki seuraavana vuorossa. Alkaa olla vähän nälkä, mikä on ihan hauskaa, koska kaloreita tulee kuitenkin tällä päivälläkin semmoinen. Mä leikkaan, että mulla on aika lähinnä 6 tonnia tossa, kun lasketaan sitten koko päivä yhteen, silti on nälkä. Se vaan kertoo siitä, että nyt varsinkin kun reenissä on kuormitusta oikeasti ihan silloin kohtuu paljon, niin se keho sitten myös käyttää sitä energiaa tosi paljon. Ja toistaiseksi tämä ruoka uppoaa tosi hyvin. Toki mä oon siinä tehnyt myös tommosia tiettyjä valintoja, niin kuin tuo yhdellinen välipala oli se, että mä ajoin sitä tuoremehua ja se sitten noita vesimeloonia, mikä on tosi helppoa ja ei sillä lailla pidä mitään nälkää. Se on myös ihan tietoinen välillä, että nyt ei voi niin kuin ajatella vaan sitä, että nyt tulee kasviksia ja nyt tulee kuituja ja kaikkea. Pakko vähän niin kuin luovia sieltä helpomman kauttakin. Tai ei olisi mikään pakko, koska mullahan kuitenkin on nälkä. Eli voisin tietenkin vetää itteni tukkoon myös niillä, mutta mä uskon myös, en ole varo kuinka tästä. Mutta että se kumuloituu tavallaan se ruoka. Eli nyt mitä pitemmälle tässä mennään ja mitä enemmän mä syön, niin sitä vaikeammaksi se myös käy. Nyt on kuitenkin 4 viikkoa takana sillä, että mulla on ollut koko ajan käytännössä nälkä. Niin
tää alkuhan on ihan yhtä niinku laulavaa ruokaa naamaa ja kaikki menee sisään ja voi syö enemmänkin. Mut se voi olla, että tossa jossain muutaman viikon päästä, niin sit se voi alkaa jo vähän tökkää. Mutta nautimme nyt niin kauan, että mä oon taas kivaa. Jeppis. Pikku kävely verenpaineiden takia, koska paino on kuitenkin, mulla laski paino pikkasen tosta, nyt ollaan jossain 126 tienoilla, niin se on kuitenkin sillä suhteellisen korkealla, että saa pitää huolen siitä, ettei verenpaineet ihan sinne kattoon hyppii, niin senpä takia. Siinä se on kaikkein komein iltapala. Nappeja menee tuossa illalla pikkusen enemmän. Siellä on muun muassa 5HTP:tä rauhoittamassa noita unia vähän se. Ja tietenkin muitakin. Puuro on 300 grammaa marjoja. Minun ylivoimainen suosikki on toi kuningatar marjat, missä on pensasmustikoita ja vadelmia. Päällä tietenkin hyvä kerros kanelia. Sitten oli tosiaan noin murot. Sieltä niin loppu sitten toi perusriisimurot, niin joutui laittaa sinne joukkoon nyt sitten vähän noita. Mitä ne on nyt on? Choco. Mitä ne on? Choco popsee. Mutta ei se haittaa. Se on vähän makuelämyksiä. Sinne heräjoukkoon. Nulla pääsee sitten unimaailmaan. Pura pitää aina siis sekoittaa. Kaikki pitää olla sekaisin, että joka lusikallisella saa mahdollisimman. Aha, olisiko siinä ollut taas tarpeeksi riilissiä tällä päällä? Se on kyllä koukuttavaa. Olen huomannut kaksi asiaa, jotka haluaisin osata. Tanssia, ne on hienoja tanssivideot, ja soittaa rumpuja. Ne on semmoista asioita, mitä mä toivon, että mä osaisin paremmin. Kyllä tietenkin nytkin vähän osaan, mutta en kovin häävistä. Puroka joutui vähän jo taistelemaan. Ei mennyt ihan niin helposti kuin miltä tuntui etukäteen. Sitten oli tosiaan 130 grammaa ja 300 grammaa marjoja siihen päällä. Joo, nyt on syöty. Lukemat näyttää. Ihan ei 6 tonnia tullut. Ei tosiaan ollut tarkoituskaan. Mutta kilohiiveriä. 1002 grammaa, jos tarkkoja ollaan. 76 grammaa rasvaa ja 266 proskoa. 5898 kaloriaa. Siinä oli semmoinen tämänhetkisen niin kuin reenipäivä eväsmäärä. Protskoa tuli tosi pikkusen enemmän kuin normaalisti, tai mikä on niin kuin ajatuksena, mutta se ei ihan niin gramman päälle ole siinä. Ne mistä taas kuitenkin tuonne suuntaan, että on varmasti jäänyt tarpeeksi. Räpannut ne unille viiviä, siellä on ollut jo kohta 3 tuntia. Aamu vuorolainen. Ja mä lähden sinne kanssa mukaan. Tuo on tuo objektiivi. Tai siis tuo heven vaihto, vaan tilasin jo uuden. Että saa vähän paremmin kuvattua omalla käelläkin niitä, kun tuossahan ei mitään tuommoista zoomia tai mitään muutakaan ollut. Eli tuo kamera on tällä hetkellä melkein 2 metrin päässä musta. Mutta
Mä tykkään tästä lissistä. Reenipätkä tulee tosi hyvin, ainakin jos saa kuvata. Tulee kyllä jatkossakin tuota käyttämään, mutta tarvii sen toisen lissin sitten. Sitten tää. Joka videossa on jotakin kamerahommiakin näköjään on, mutta pahoittelut nyt tän videon tämmöisestä vähän heikosta kuvauksesta, jos näin voi sanoa. Ei auta kuin elää näiden asioiden kanssa. Kiitos tosta. Tykkäykää ihan hirveästi. Ja muistakaa, Mika vai Krisko? Onko se Krisko? Krisanek. Anyway. Olen ihan varma siitä, että Mika on. Hyvä. Ei muuta. Nappeja.